Hyvää päivää. Nimeni on Janne Kemppi ja olen luennoitsijanne tänään. Luentoni aiheena on Overlord 2021 peli, jonka olen juuri julkaistanut, ja aion samalla antaa teille hieman tietoja ja kokemuksiani pelisuunnittelusta. Eli tarkoitukseni on kertoa, mitä on tapahtunut karkeasti ottaen viimeisen vuoden aikana, kun olen kehittänyt tätä peliä sekä sitä edeltävää omaa edellistä peliä. Kummatkin pelini ovat tällä hetkellä Drive-Thru RPG:ssä myynnissä, ja tässä olikin mukana mainos, jonka mukaan toivon, että lähdette jossain vaiheessa niitä ostamaan. Mutta sitten asiaan. Tämä luento on suunnattu ennen muuta sellaisille ihmisille, jotka ovat kirjoittamassa tai aikovat kirjoittaa roolipelejä. Ja tarkoitukseni on tässä antaa hieman ruusuja ja risuja, mitä roolipelin kirjoittamisessa voi tulla eteen ja miten minä olen niistä selvinnyt. Luennon lisäksi myös toisesta aiheesta, roolipelisääntöjen kirjoittamisesta tässä Ropeconissa. Ja toinen luento onkin tarkoitettu enemmän varsinaisesti erilaisten sääntöjen tekemiseen. Tämä luento on olemassa siksi, että olen harrastanut roolipelejä 1980-luvulta lähtien ja olen kirjoittanut ja epäonnistunut surkeasti monessakin roolipeliprojektissa, joita olen itse kirjoittanut tai yrittänyt käynnistää elämäni aikana. Sen vuoksi käynkin tässä asiassa läpi, jotka toimivat ja epäonnistuivat, ja mietin, mitä asioita minulla toimi ja millaisia asioita voisivat muutkin käyttää hyväkseen. Tämä on siis Lessons Learned. Nyt on hyvä muistaa, että jokainen roolipelisuunnittelija lähestyy tietysti projektiaan omalla tavalla. Ja tämän vuoksi käymäni luento, joka on kuvaa minun omia kokemuksiani, antaa toivottavasti teille vinkkejä, mutta se ei tietenkään ole valitettavasti korkein totuus, vaan yksi mahdollinen totuus, jonka kanssa joudumme elämään. Kaikki alkoi olipa kerran vuonna 1900-luvun jälkeen. Pitkästä aikaa innostuin taas roolipelin tekemiseen ja minulla on paljon raakileita ollut, mutta vuonna 2020 keväällä tein päätöksen tehdä taas jälleen kerran oman roolipelin. Ja tällä kertaa lähdin vähän toisella liikkeellä, eli mä lähdin ajatuksesta, että mä teen minimum viable productin. Ja varsinainen kirjoitus vei multa 2 viikkoa. Sitten kun mä sain tämän säännöt valmiiksi, mä noin viikon yritin sitä lukea ja koota erilaiset asiat yhteen. Panin siihen asioita, joista olen puhunut luennoissani aikaisemminkin. Ja sitten minulta vei kaiken tämän saattaminen sellaiseen kuntoon, että kehtasin laittaa ulos 2 viikon kuluttua. Siinä yhteydessä hain ISBN-numeroa ja yritin opetella Drive-Thru RPGn käyttöä. Tämä Magnus Opus, jonka sain valmiiksi, oli peräti 14-sivuinen. Ja optimistisesti odotin, että myisin sitä 10 kappaletta. Ja Drive-Thru RPG:ssä viimeksi katsomani tiedon mukaan sitä on myyty peräti 13 kappaletta, eli ylitin oman myyntiodotteeni aika hyvin ja olinkin todella tyytyväinen, että voinkin tässä rehvastella teille, että hyvää työtä. Todellisuus on kuitenkin se, että ei se noin mene. Eli idea pelinteosta oli hauduttu kauemman aikaa kaverieni kanssa kaljatuopin ääressä niin kuin aina ennenkin. Mutta tällä kertaa mä muutin mun toimintatapojani. Eli mä kirjoitin jotain paperille ja mä aloin kuljettaa mukanani sellaista raakiletta, jota sen juopottelun seassa sitten käytiin läpi. Ja aina kun mä sain jotain ideoita ja raakileita, mä kirjoittelin niitä paperille. Eli mulla oli jatkuvasti laajeneva pikkuinen dokumentti sen muutaman viikon aikana. Ja voi sanoa, että varmaan 1,5 vuotta ja muut oli näistä asioista puhuttu, mutta mä sain ne koottua yhteen ja sitten kun niitä näytti niille muille, sai enemmän ja parempia ideoita. Kirjoittaminen siis on tavallaan niin kuin loppuun asti mietittyjen ideoiden loppuun saattamista. Eli mä lisäsin siihen mukaan vielä aiemmin mun pitämistäni luennosta olevia kommentteja roolipelaamisesta ja sitten erilaisia perusasioita. Ja ensimmäinen oppi on se, että moni sanoo tekevänsä roolipeliä, mutta harva tekee. Ja tämä on se asia, mikä on ensimmäisenä tehtävänä. Ellette te laita mitään paperille, ei myöskään mitään ole tapahtunut.
Jos aivan raakoja ollaan, niin kirjoittakaa asioita ensiksi paperille ja näyttäkää niitä kaverille, joka kommentoi sitä asiaa, hinkatkaa ja antakää tällaista surkeita raakiletta mukananne kauemmankin aikaa ja miettikää niitä kommentteja ja pikkusen te hinkkaatte niitä. Sen jälkeen palaatte kohtaan yksi, eli teette muutokset ja näytätte niitä taas kavereille. Ja tässä tapahtuu sillä lailla, että peli ei koskaan tule etenemään, jos sitä ei kirjoiteta edes osaksi. Eli raakiletta on aina helpompi hinkata kuin sitä pilvilinnaa, joka on nahkakuulossa. Eli ottakaa se kynä käteen ja alkakaa kirjoittaa. Tämä on valitettavasti kaiken työn alku. Eli jotain pitää olla paperilla, sitä hinkataan ja sitä parannetaan. Roolipelaaminen on siis iteratiivinen työ ja siitä kaikki lähtee liikkeelle. No, mun raakile oli kuitenkin ulkona, eli sanotaanko näin semmoisen puolen vuoden juopottelun ja 3-4 viikon, sanotaan niin kuin ton 1,5 kuukauden kirjoittamisen tulos oli myynnissä ja mä sitten totesin, että hei, tää on oikeastaan aika kivaa roolipelin tekeminen ja lähden tekemään seuraavaa roolipeliä ja mulla oli semmoisia suuria unelmia ja mä halusin laajentaa sitä mun peliäni kaikkeen maastoon ja liikkumiseen ja säähän ja tuoda niin kuin tavallaan sellaisia asioita, niin kuin, mistä mä tykkään. Eli mä oon todennut, että tämmöinen eksploraatio ja nykyaika 1900-luvulla paljon mua vetoaa. Ja varsinkin mulla oli mielessä sellaiset vanhat thrillerit, joissa oli niin sanotusti mies luontoa vastaan. Eli ihminen on ihmiselle susi, mutta myös luonto pelaa sitä sääntöä. Ja mä halusin niin kuin siirtyä tonne maaseudulle tavallaan. Enkä vaan maaseudulle, vaan outoihin ja jännittäviin paikkoihin. No, näin ei tietenkään tapahtunut. Eli raaka tosiasiahan oli se, että mun peli sai erittäin kirvelevää kritiikkiä ja erittäin vähän kehuja. Eli olen yhden pelaajan löytänyt, joka on julkisesti myöntänyt, että se on ostanut mun pelinsä ja pelannut sitä ja sanoi, että se jopa piti siitä. Ja se johtui siitä, että hän pelasi sitä geneerisenä roolipelinä, johon tehtiin nopeasti hahmot ja enemmänkin kyseessä oli se, että sillä oli helppo lähteä liikkeelle. Kyseessä oli siis aloittelijaystävällinen peli. Kiitoksia. Kritiikki on ollut suuren pettymyksen tunteita, mitä minulle on tullut. Ja tietysti kritiikki on aika ilkeätä, mutta se pitää hyväksyä. Ja miksi näin? No tosiasiahan on se, että ostaja välittää vain ja ainoastaan siitä, täyttääkö se tuote sen odotetun tarpeen. Pelintekijän arvo ostajalle on siis ihan sama kuin se tuotteen laatu, minkä ostaja on ostanut. Ja lisäksi, kun sä ostat jonkun tuotteen, niin odotus on se, että se on hyödyllinen. Eli toisin sanoen, sen on annettava sille ostajalle jotain lisäarvoa. Sen on jotenkin parannettava hänen tilaavaansa tai jotenkin lailla myöskin täydennettävä se hänellä oleva ongelma. Valitettavasti tämä sama ongelma kritiikin ja kehujen kanssa ja ihmisten kanssa, jota kannattaa kuunnella, on merkittävä ja ongelmallinenkin. Eli raaka tosiasia on se, että kritiikki ei ole samanarvoista. Eli mä keskityn aina kuuntelussa niihin, joilla on osoitettua oikeaa ammattitaitoa tai jotka perustelee, mitä ne haluaa pätevästi. Suomeksi sanottuna mä haluan tietää, että jos se on paska, mä haluan tietää, miksi se on paska. Ja jos siitä löytyy jopa, mun mielestä pitäisi tehdä näin, niin se on erittäin arvokasta tietoa ja mä tykkään sellaisesta. Todellisuudessa nämä pelintekijän ympärillä oleva väki on erittäin epätasasta. Ja hyvä toiminta, kontaktiverkko perustuu aluksikin ihmisiin, jotka on sun tuttuja. Ja sitten törmännyt erilaisiin eri alojen ammattilaisiin. Eli tällä hetkellä mä esimerkiksi pyydän erästä lääkäriä auttamaan mulle ideoita siitä, mitä tapahtuu, kun ihmistä lyödään. Hyvä pelintekijä siis pitää korvansa auki ja miettii, keitä hänen ympärillään liikkuu. Tämä kritiikin sietäminen on se kaikista tärkein osa sitä roolipelin tekemistä. Koska jossain vaiheessa se lähtee siis siitä omasta pöytälaatikosta maailmalle, ja sen jälkeen alkaa tulee ihmisiltä mielipiteitä, joista pääosa on huonoja. Ja se, mitä teidän täytyy tehdä,
on oppia, miten lähdetään kontaltaan ylös. Eli älkää miettikö, että elämä on epäreilua, vaan lähtekää niin kuin korjaamaan niitä vikoja ja ongelmia. Ja etu, mitä siinä tapahtuu, on se, että se peli hinkkautuu koko ajan silloin paremmaksi, ja siitä tulee sitten vähän niin kuin paksumpi lettu. Mun tapauksessani mä aloin niin kuin sain Ropeconin 2020 jälkeen ne kommentit, ja multa vei 2-3 kuukautta, ajattelin, että mä rakennan perusmekaniikkoja uudestaan. Mä tein päätökset suunnilleen, mitä mä halusin kuukaudessa, mutta 2-3 kuukautta työtä, ja sitten sen jälkeen se tuli ihan loppuvaiheeseen vasta vuoden vaihteessa. Tämä kuulostaa kauhean pitkältä, mutta se johtuu siitä, että sitä pelimekanismia oli pyöritettävä monta kertaa, ennen kuin mä löysin semmoisen tavan, joka mun mielestäni oli sopivan yksinkertainen. Ja kyllä, kritiikki oli oikeassa. Lopputulos on nyt selkeästi parempi kuin mitä se oli viime vuonna. Se opetus, joka me tästä saadaan, on se, että kaikki kritiikki on kerättävä. Ja aina pitää keskittyä niihin vastauksiin, joissa on perustelu. Ja sitten pitää miettiä sekä ratkaisu että vastaus kaikkiin näihin asioihin. Eli ei saa tehdä niin, että musta tämä on tosi rakas juttu ja tätä haukutaan, mutta mä pidän sen siksi, koska se on niin rakas. Se on väärä tapa ajatella. Eli nämä vastaukset, mitä sä saat näihin ongelmiin, on kirjoitettava siihen peliin. Ja näin ollen se peli paranee. Eli se, kun roolipeli on valmis ja se haukutaan, se muuttuu taas raakileeksi, jota te pikkuhiljaa parannette paremmaksi, paremmaksi ja paremmaksi. Ja mitä kauemman aikaa siihen käyttää, sen paremmin se myöskin hinkkautuu, mutta työn on oltava jatkuvaa. No, ei se tietysti kiva ole, että kuulee, että ei osaa paskaakaan. Mutta tosiasia on se, että turpa käräjiltä nousu on välttämätöntä kaikessa luovassa toiminnassa. Ja roolipelin kirjoittaminen ei eroa luovasta toiminnasta. Ja kun mä mietin, että kuinka tästä nousu tapahtuu käytännössä, niin kaikki lähtee siitä, että katsoo itseään peilistä ja on rehellinen itselleen. Eli ei kannata mennä niin kuin itkemään tätä asiaa, koska oikea kritiikki on kova ja keskittyy ongelmiin, joiden korjaus on kaikki kaikessa. Ja mikään asia ei parane, jos ei pyri parantamaan sitä omaa jälkeensä. Ja oppiminen tapahtuu vain omia virheitä korjaamalla. Eli itse kannattaa opiskella pelisuunnittelua ja tehdä sitä käytännössä. Ja roolipelin kirjoittaminen on mun mielestäni sama kuin käsityö ja taide, eli siinä tulee paremmaksi vaan ja ainoastaan tekemällä. No, mun tarkoitus oli käyttää se vuosi 2020 tekemällä uusia hienoja asioita. Säätä ja maasto. Mutta koska mun piti korjata ne viat ensin, ja se syksy palo siinä, niin mun piti hyvin raasti keskittyä siihen, mikä on tärkeää. Ja tää roolipelien peruskolminaisuus on itse asiassa se, että siihen tarvitaan jonkunlaiset hahmonluontisäännöt, perusmekaniikka, millä hoidetaan asiat ja hahmon kehittyminen. Eli hieman ilkeästi sanottuna, te ette voi pelata roolipeliä, jos te ette voi pysty luomaan hahmoa. Ja kun sitä sitten hahmo on valmis, se ei juurikaan voi seikkailla, jos se on pelimekaniikkaa, jonka mukaan se seikkailee. Ja kun seikkailu on päättynyt, täytyy tietää, mitä hahmolle tapahtuu seikkailujen välissä. Ja tästä tulee se tosiasia, että jos teillä ei ole ydinasioita pelissä kunnossa, niin ei siihen kannata sitten rakentaa mitään muuta sen ympärille. Eli hahmon luonti, pelimekaniikat ja hahmojen kehittyminen on oltava mukana. Mä oon tuossa aikaisemmin puhunut siitä, että peli ilman sääntöjä on leikki ja se pitää paikkansa. Se voi toimia sulla itsellä, mutta se ei toimi sitten muiden pelipöydässä. Ja kun miettii, missä järjestyksessä asioita pitää tehdä, niin nämä kolme olennaista asiaa, joka roolipeli ydin, olisi tehtävä ensimmäisenä. Eli kun pelin ydin toimii, sitten voidaan vasta lähteä rakentamaan ja laajentamaan muihin asioihin. Eli kysykö aina itseltänne nämä kolme asiaa. Onko hahmoluontini ok?
mikä on pelin mekaniikka ja miten hahmo kehittyy. Siinä talvella aloin sitten saamaan, kun mun mielestä se perusjuttelut oli melko lailla niin kuin kunnossa. Mulla on semmoinen hirveän karhea hahmoluonti ja mä halusin tehdä siitä sellaisen, mistä mä pidän. Ja tästä alkoi oikeastaan kaikki ongelmat mun roolipelissäni. Voin sanoa suoraan, että hahmoluonti lähti täysin lapasesta. Kaiken takana oli se, että mä olin ottanut pohjaksi ton Twilight 2000 tavan tehdä hahmoja. Ja mä päätin, että mä teen siitä niinku paremman. Eli mä oon sitä mieltä, että miten teen tämän hyvin. Ja mä lähdin siitä, että mä otin amerikkalaiset tosielämän ammatit 2020-luvulta. Ja ensimmäinen ongelmahan on se, että mä en osaa niitä ammattien nimiä kääntää suomeksi, koska mä en ole mikään ammattikääntäjä, joten lopputulos oli sellainen aika karheen näköinen. Mutta sen kanssa nyt vaan joutuu elämään. Rahaa en tähän projektiin laita, enkä tule laittamaankaan. Sitten järjestelmä on monimutkainen, koska mä halusin, että siinä oli mukana opiskelu ja hahmon niin kuin työssä saama työelämän kokemus ja sitten mahdollisuus myöskin harrastaa. Ja tämä tarkoittaa tietysti sitä, että siitä tulee aika monimutkainen. Järjestelmän hyviä puolia on se, että nyt voi pelata lasta, nuorukaista ja aikuista. Ja tämä tietysti tarjoaa mahdollisuuksia pitkässä juoksussa. Tällainen, tässä näkee ehkä niin kuin sen, että ottaa pohjaksi sen, josta pitää. Se ei välttämättä ole hyvä asia. Ja mä tullaan kohta näkemään, mitä ongelmia mulle tuli siitä, että mä lähdin tekemään niitä asioita, joita mä halusin tehdä. No, mulle tuli sellainen ongelma, että tämä Life Path on semmoinen juttu, että se on kaikista paras ja kaikista vaikein hahmoluontimenetelmä. Eli sehän perustuu tähän ajatukseen, että siinä on joukko ammatteja, ja nehän sitoutuu aina aikaan, paikkaan ja kulttuuriin. Ja tällainen sopii kuin nakutettuna peli, ja ihmiset tykkää todellisuudessa hyvin paljon Life Pathheista. Toisaalta Life Path on yleensä erittäin monimutkainen ja suuritöinen niin kuin pelaajalle, joten Life Path-järjestelmiä käytetään suhteellisen vähän roolipeleissä. Sitten Life Pathin yksi monista ongelmista on se, että jos ammatteja on hyvin paljon, ja niitä tulee paljon, kun eletään nykyaikaisessa yhteiskunnassa, koska mitä monimutkaisempi yhteiskunta on, sen enemmän ammatteja on olemassa. Siitä tulee erittäin paljon niitä nykyaikaisessa yhteiskunnassa. Voin todeta, että mulla on niitä aika lailla, mutta jos olette koskaan halunnut pelata niin kuin kukkien asettelijaa, niin mun roolipelini tekee sen mahdolliseksi. Ja mä mietin jälkikäteen ajatellen, että tämä oli todella suuritöinen se projekti ja se kulutti ainakin 50% tunneista, mitä mä käytin siihen roolipeliin. Eikä se oikeastaan ikinä valmistunut, ja mitä enemmän mä mietin sitä, missä kunnossa se oli, niin sen epätoivoisempi mä olin. Mä voin sanoa, että se niin kuin keväällä vasta oli niin kuin valmis. Ja enkistä eniten mietin ja kulutin aikaa tähän, ja aina vaan tuli pahempi ja pahempi olo siinä roolipeliä tehdessä. Ja mulla on sellainen pro-tippi kaikille, että älkää ikinä tehkö hahmonluontia Life Path-menetelmällä. Älkää ainakaan kauhean nuorina, koska tämä työmäärä on valtava. Ja mun toinen pro-tippi tältä alalta on se, että älkää tehkö hahmonluontia Life Path-menetelmällä, koska se johtaa erittäin koviin ja suuriin ongelmiin. Ja näin jälkikäteen ajatellen, se oli suuri vika, koska vaikka mä sain omasta mielestäni OK Life Path-systeemin, se oli niin raskas mulle henkisesti sen teko, että se ei vaan yksinkertaisesti ollut sen vaivan arvoinen, varsinkaan kun mä en saa tästä palkkaa. No, jos tämä Life Path-systeemi oli äärimmäisen vaikea ja hankala tehdä, ihan toisin kävi mun taitojärjestelmässä, koska Life Path-systeemeissä on aina semmoinen vika, että kun ihmisillä on olemassa erilaisia ammatteja ja taitoja,
Se tarkoittaa, että teillä pitää olla lista taitoja. Ja se tarkoittaa, että lähdette, kaikki lähtee silloin roolipelistä, että pitää olla hyvä taitolista. No, valitettavasti taitolistat on aina huonoja, koska paitsi että ne tietysti on sijoitettu kuhunkin siihen kulttuuri- ja pelimaailmaan ja aikaan, ne on todellisuudessa myös erittäin paljon kampanjan perusteisia. Ja tämä on se syy, miksi kaikki aina sanoo, että muuten mahtava systeemi, mutta taitolista on tosi huono. Ja se johtuu siitä, että roolipelaajat ei ymmärrä sitä, että taitolista, he katsoo taitolistaa aina oman kampanjansa kannalta. Niin kuin ne pitääkin, hehän ostavat sen. Mä kirjoittelin pari taitolistaa noin aluksi, mutta mikään niistä ei oikein ollut valmis. Toinen lähti GURPSin pohjalta ja toinen lähti Twilight 2000 pohjalta. Sitten mä mietin niiden yhdistämistä ja sitten mä totesin, että ne ei ole hyviä asioita. Mun oma ratkaisu itse asiassa oli täysin tyhjä pöytä. Eli mä teinkin semmoisen tilanteen, että juttelin tästä, mun kaveri esitti sellaisen jutun, että koska taitolistat on aina niin huonoja ja hänestä tuntuu, että ne kopioidaan aina vanhoista taitolistoista, tulee niin kuin säilyy nykyisenä taitolistoina, niin siellä on mukana sellaisia kummallisuuksia, jotka on ollut ehkä hyviä joskus 70-luvulla. Ja kun mä mietin tätä asiaa, niin se pitää varmaan paikkansa, koska näillä taitolistoilla on ikävä tapa pullistua kuin pulla taikina. Sen vuoksi mä teinkin semmoisen ratkaisun, että mä hänen neuvosta lähdin tyhjältä pöydältä, ja mä päätin, että taidot perustuu, ne on abstrakteja. Ja mä ajattelin, että ensimmäinen asia, mitä mä mietin, on tiede. Eli akateemiset alat, kuten vaikka fysiikka, on sellainen asia, että te tiedätte, miten joku asia toimii. Te ymmärrätte, että esimerkiksi, okei, aurinko toimii näin ja se johtuu siitä, että siellä on fysikaalisia ilmiöitä, jotka aiheuttavat, että aurinko tuolla loistaa ja on kuuma ja lämmin. Se on akateemista tietoa. Näin asia toimii. Tämä on se syy, että joku asia toimii. Tämä tarkoittaa, että tiedettä osaava pelaajahahmo osaa vastata perimmäiseen kysymykseen. Toinen asia, joka tähän taas läheisesti liittyy, näiden alojen lisäksi on sitten teknologia. Eli teknologia on meidän nykyyhteiskunnassamme valtavan tärkeä. Fantasiassa se ei ole niin merkittävä, mutta siellä on ihan eri teknologian alat. Ja teknologiassa taas mä lähdin niin kuin siitä, että sä tunnistat ja ymmärrät, mikä tuo laite on, ja sä tiedät, miten se toimii niin, että sä osaat sanoa, missä se on hyvä ja missä se on huono. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että osaatte lentää lentokoneella, mutta te osaatte esimerkiksi sanoa, että tuollaisessa lentokoneessa on näitä hyviä ja huonoja puolia. Heikkouksien löytäminen tekee mahdolliseksi, että sitä järjestelmää voidaan käyttää hyväkseen. Tai pelaajat voi rakentaa esimerkiksi jonkinlaisen prototyypin tai jotain muuta, koska kaverilla on teknologiaa, se ymmärtää, mitä me ollaan tekemässä, ja jos on lelut ja kamat, se voi tehdä se. Mun kolmas idea oli ammattitaito. Eli mä siinä mielessä vähän cheatasin, että mä lähdin, että pelaajilla on yleensä aina joku ammattitaito, mitä he osaavat. Ja tämä ammattitaito, mitä he tekee, on tavallaan, että jos mä oon kukkien asettelija, niin sitten mulla on kukkien asettelun ammattitaito itselläni, mitä enemmän mä sitä teen, sen parempi mä oon tässä kukkien asettelussa. Ja se on mun työtäni. Tämä yksinkertaisesti teki yllättävän lyhkäisen taitolistan. Ja mä omasta mielestäni uskon, että se on ihan hyvä, mutta katsotaan, mitä tapahtuu, kun se lähtee sieltä mun pelipöydästäni sinne suureen maailmaan ja suuri yleisö ostaa sitä ehkä jonkun verran ja kertoo mulle takaisin. Pelisuunnittelun kannalta tämä tyhjä pöytä oli kuitenkin fiksu ratkaisu, koska kun sä teet tuommoisen peruskonseptin, ja mun tapauksessa se oli jakaa taidot kolmelle tasolle, se helpotti älyttömästi sitä taitojärjestelmien kirjoittamista, ja ne taitojärjestelmät tuli tosi nopeasti, ja mä sain tosi hyvän tuloksen. Eli kannattaisi aina lähteä siitä, kun te teette jotain sääntöä tai järjestelmää tai muuta, että miettikää, mikä se tärkein periaate on. Ja sitten, kun tiedätte, mikä se periaate on, teette esimerkin,
ja sitten te kopioitte jotain esimerkin ratkaisua enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja näin saadaan suhteellisen helposti ja järjestelmällisesti rakennettua mielestäni toimiva sääntö. Eli periaate edellä. No, suuruuden hulluus tuli sitten jossain vaiheessa mukaan. Tämä mielenterveys on sillä minua henkisesti lähellä, ja mä sitten mietin, että mielenterveys saattaa järkkyä, ja sitten joudutaan toimimaan stressin kanssa. Nämä on sillä jänniä asioita, että ne on perinteisesti ollut mahdottomia mallintaa, ja siihen on sitten kehitetty kaikenlaisia erilaisia sääntöjä. Ja mä lein omani, ja ne oli aika suoraviivaiset, ja mä olin yllättynyt siitä, että mä sain tehtyä ne suhteellisen aikaisessa vaiheessa aika helposti, ja mä pystyin ne pelaamaan. Mä rupesin tekemään niitä aika paljon siinä syksyn mittaan, ja sanotaan, että jouluksi ne oli jo täysin valmiit. No, miksi kävi näin hyvin? Salaisuus oli se, että lukekaa. Eli älkää opiskelko roolipelien tekemistä lukemalla roolipelejä, vaan opiskelkaa roolipelin tekemistä lukemalla joku lähde, joka kertoo, miten se asia toimii. Ja yksinkertainen oikea lähde on hyvä, koska se on helppolukuinen kaverille, joka ei mitään osaa. Ja sitten se antaa mahdollisuuden päästä liikkeelle. Ja mä oon todennut, että toi lukiolaisille suunnattu materiaali on just sopivaa perusasioiden oppimiseen. Et sieltä tulee selväksi semmoiset peruslainalaisuudet, ja roolipelin on toimittava peruslainalaisuuksilla. No, peruslainalaisuuksien ymmärrettyä tulee sitten se itse työ, ja se tarkoittaa sen, että asiat pitää laittaa oikealle tasolle abstraktisti, eli mikä on tavallaan helppoa ja mikä on vaikeaa. Ja sen on oltava sillä tavalla realistinen, että sen pitäisi antaa ulos sellaisia tuloksia, jotka on oikeita sen pelimaailman sisäisen logiikan ja mallinnuksen mukaan. Mun tapauksessa, koska mä teen nykyaikaan sijoittavaa peliä, se pyrkii olemaan realistinen, niin kuin ulkoisessa mielessä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mä myös lähdin siinä myös mielenterveyden ja sitten psykologian suhteen. Ja tämä helpottaa pelaajan tuloa peliin, koska jos hahmot käyttäytyy realistisesti, niin silloin sä ymmärrät, että okei, tämä kuulostaa ihan oikealta, näin siinä voisi käydä. Ja se helpottaa sitten pelaajia silloin, kun ne pelaavat sitä peliä. No, yleensä kaikissa sääntökirjoituksissa päälee sellainen perusongelma, että kuinka laaja se on. Ja tässä näkee sen, että kun mä lähdin tekemään sitä hahmonluontia, se osoittautui niin kuin, siihen piti monta kertaa kirjoittaa, se vaati valtavasti niin kuin työtunteja. Mutta sitten taas tämä taitosysteemi oli valtavan nopea, kun siihen sitten pääsi käsiksi. Ja sitten tämä mielenterveys ja sitten stressi, psykologia ja toiminta niin kuin kovassa paikassa osoittautui nekin yllättävän helpoiksi. Ja niiden heittäminenkin on suhteellisen nopeata pelissä. Eli suomeksi sanottuna se suuri kysymys on, kuinka laaja joku projekti on. Ja projektin koonhan täytyy olla järkevä, koska muussa tapauksessa se ei valmistu kokonaan. Ja mä mietin, että tässä täytyy olla kokemusperäinen asia. Eli sellaiset kaverit, jotka tekee paljon asioita, osaa arvioidakin. Me taas palataan siihen asiaan, että kokemus auttaa kaikessa luovassa toiminnassa. Ja käytännössä käy niin, että säännöt pitää aina jakaa pienempiin ryppäisiin. Ja kun säännöt jaetaan pienempiin ryppäisiin, niin osa sitten pudotaan pois, koska niitä ei saada valmiiksi, tai ne jää niin kuin piirustuspöydälle, tai ne jää jonkinlaiseksi puolivalmiiksi asioiksi. Esimerkiksi mä jätin tässä tapauksessa pois kaikki säännöt sosiaaliseen interaktioon. Ne on tullut seuraavaan versioon. Mulla on nyt vähän ideoita, miten sen pystyy tekemään yksinkertaisesti. Ainakin johtajan jouko ja ryhmän erot pitää miettiä. Sitten on sää. Sää on mun mielestä tärkeä ja vähän käytetty osa roolipelaamista, samoin kuin maasto. Nämä taas sopii tähän mun visioonista nykyaikaisesta maailmassa, jossa me lähdetään kodin turvallisuudesta tuonne ulos jännittävään maailmaan hurjiin seikkailuihin. Samoin kuin matkustus ja liikkuminen, eli siellä sitten pitää pystyä liikkumaan, ja kun, jos ollaan luonnonhilmassa, on päivä ja yö.
Ja hyvin paljon näistä asioista on sellaisia, että nämä ei toimi, ellei kaikki toimi. Ja tavallaan saattaa käydä niin, että ensi vuonna on liian iso lätty ja me joudun taas siirtämään niitä tulevaisuuteen. Mutta mahdollisesti ne etenee eteenpäin ja katsotaan nyt, millaisia ongelmia ja ratkaisuja saadaan näiden suhteen. Eli vinkki voisi olla tämä. Yritä tehdä säännöt niin, että osa niistä voidaan aina pudottaa pois, jos ne ei valmistu. Tässä me päästään siihen seuraavaan ongelmaan, että mikä sääntö on leikattavissa. Ja sääntökirjoituksen perimmäinen ongelma on aina se, että jotkut säännöt ovat tärkeämpiä kuin toiset säännöt. Mä en nyt puhu siitä, tykkääkö pelaajat siitä, vaan puhun niistä sääntöjen rakenteiden kannalta. Eli tietyllä tavalla voidaan ajatella, että meillä on perussääntöjä ja niiden päälle rakennetaan sääntöjä, toisia sääntöjä. Esimerkiksi me voidaan ajatella, että sää on perussääntö, koska se asettaa aika paljon ympäristön tilaan liittyviä asioita. Näin ollen ei ole minkäänlaista järkeä rakentaa sääntöjä, jotka koskisivat esimerkiksi yönäkölaitteiden käyttöä, jos sulla ei ole säätä. Koska ilman säätä sulla ei ole, niin kuin sä et voi mennä sanoa, mikä sää on, ja sää vaikuttaa yönäkölaitteisiin, sä et osaa mennä sanoa, että onko ne hyviä vai huonoja. Ja se meinaa sitä, että meillä pitää olla jonkunlainen pohja aina ja rakentaa sen päällä. Eli pitäisi pyrkiä rakentamaan semmoinen perussääntö ja sitten sen päälle mahdollisesti laajentavia sääntöjä. Ja nämä laajentavat säännöt, jos ei valmistu, ne voi hylätä. Ja sitten on realismi on tärkeää ja kaikki abstraktio. Eli abstraktio ja realismi ymmärretään usein väärin, mutta periaatteessa ne tarkoittaa sitä, että ennen mitään muuta täytyy ymmärtää, onko joku asia suuri tai pieni. Se on niin kuin realismia. On tajuttava, että esimerkiksi juna ja auto kun törmää, niin juna sen voittaa. Abstraktio taas puolestaan tarkoittaa, pelaajat, että miten me tehdään se sääntö fiksusti. Eli pelaajathan eivät tykkää valtavan pitkäaikaisista prosesseista, mutta pelaajat tykkää siitä, että siinä on mukana asioita, jotka on tärkeitä sille niille toteutettavalle asialle. Eli mikä on oikea abstraktion raja ja miten toteutaa realismi on tärkeitä kysymyksiä. Ja siinä joutuu aina leikkaamaan asioita, mitkä ei tullut valmiiksi, ja pitää leikata raakileita. Esimerkiksi jätin pois kohdan, missä mä mietin pelaajahahmo erilaisia harrastuksia hyvinkin laajasti, niin ne ei vaan tullut valmiiksi, niin pistin raakileen pihalle. Ja se oli helppo poistaa, koska se perustui niihin mun hahmoluontisääntöihin. Ne laajensi hahmoluontisääntöjä, mutta ne eivät toisaalta olleet sellaisia, että ne olisivat olleet pakko toteuttaa. Pelitestauksesta mulle jäi erittäin hyvä maku suuhun. Ja voin sanoa, että se oli oikeastaan parhaiten onnistunut juttu koko pelin tekemisessä. Eli mun perusongelmahan oli se, että mä en saanut ketään muuta pelaajia kuin minä, ja mä sain sitten kaksi uskallikkoa, jotka pelasivat mun kanssa. Ja apulupaajahan oli tietysti netti täynnänsä, mutta kukaan niistä pannut tikkua ristiin eikä tehneet mitään sitten, kun asiasta lähdettiin miettimään. Eli jälleen kerran nähdään, että oma se tuttu piiri on tärkeämpi kuin mikään suomalainen ropeskene. Ropeskene on hyödytön, oikea tuttava piiri on elintärkeä. Mä pelautin pelit 3 viikon syklillä. Eli me pelattiin niin kuin jatkuvasti aina 3 viikon välein. Ja kussakin sessiossa oli semmoinen 1,5 tunnin alkupalaveri, jossa käytiin uudet säännöt ja mahdollisesti vähän kerrattiin, mitä oltiin kirjoitettu tai muutettu. Ja kunkin session lopussa oli vähän sellainen, yritettiin pitää vähän loppupalaveri, että miltä nyt tuntuu. Ja siinä tuli vähän sellaisia kiinnostavia asioita tapahtui pelitestauksen aikana. Ja näitä voi olla ihan vinkiksi pelintekijöille noin tulevaisuudessakin. Eli pelejästäjien suuri ongelmahan on se, että ne yrittää pysyä roolipelien paradigmoissa.
Eli tavallaan, kun pelataan realistista maailmaa, niin tästä huolimatta yritetään tehdä hahmosta sellainen, että se sopii just tähän tulevaan seikkailuun, vaikka hän todennäköisesti epäonnistuisi monessa muussa seikkailussa, jos pelataan jatkoa tälle olemassa olevalle seikkailulle. Ja sitten on tällainen tietynlainen, koska ne hyökkää meidän kimppuun, koska kaikissa roolipeleissä hyökkää sattumanvaraiset hirviöt aina päälle. Eli parasta roolipelauksessa olisi se, että ne ei olisi roolipelaaja, vaan olisi tavallisia ihmisiä, niin silloin ehkä saisi aitoa roolipelaamista. Se kuitenkin, mikä mulle osoittautui parhaaksi tuossa pelitestauksessa, paitsi se, että mä näin, että milloin mun mielestä sääntöjä pelattiin ok, oli se, että me keskusteltiin suht aikuisesti niistä säännöistä ja niiden muutoksista. Eli sieltä tuli ihan hyviä kommentteja myös, että voisiko tätä viedä pidemmälle vai pitääkö tämän olla näin raskas. Mutta myös kysymyksiin, että miten muuten tämä voisi rakentaa tai voisiko vetää johonkin toiseen paikkaan. Eli hyvä pelitestiryhmä, niin mä painotan alku- ja loppupalaverien tärkeyttä. Koska aikuinen keskustelu säännöstä ja niiden muutoksista auttaa hurjasti miettiin, että tämä toimi pelissä, tämä ei toiminut pelissä. Ja se on sitten mulle taas tärkeää tietoa, koska mä tiedän sitten siitä, että voinko mä luottaa esimerkiksi tähän mun pelin perusmekaniikkoihin tai skillisysteemiin. Tästähän tuleekin niin kuin se lesson learned on tämä näin, että pelimekaniikkaahan ei voi mitenkään testata, jos sitä ei pelitestaa. Eli jos totuus se on aina pelipöydästä löytyvä. Ja yleensä sääntöjen lukeminen, hinkkaaminen on hyvä, mutta kyllä se pelaaminen vaan on loppujen loputtaa se, missä näkee, toimiiko se peli. Eli rikkoutuuko flow, jos mekanismi on huono? Se näkee pelipöydästä, jos pitää yhtään hoksottimia päällä, näkee mikä on vaikeita. Tai pelin johtajana, kun itse pelauttaa peliä niiden pelitestaajien kanssa, niin huomaa, että en haluaisi pelata näillä säännöillä, koska ne tuntuu vähän raakileilta tai huonoilta. Se on aina niin kuin merkki myös itselle siitä, että on rehellinen ja tietää, että tämä peli ei toimi. Ja siinä mielessä se pelitesti on hyvä, koska se on peili, joka kertoo totuuden. Pelaajat kyllä tietää, onko peli hyvä. Ja se on oikein hyvä asia ymmärtää, muistaa ja tajuta. Pelaajat on loppujen loputtaa se, joille se peli tehdään. Sitten mä tietysti lopetin sen roolipelin kehittämisen. Eli sitä kevään lopulla mä paloin sitten ihan täysin loppuun. Eli mulla kävi niin, että mä en vaan jaksanut vääntää sitä hahmon luontia ja sitten niin kuin tuntui, että se ei ikinä valmistu. Mä putosin sellaiseen mustaan kaivoon ja jäin sinne. Keskityin murjottamiseen ja yritin parantua. Ja näin ollen, kun mä totesin, että pakkohan tää on ulos saada, että mä saan sen sitten ropekoni ulos, niin mä vaan leikkasin nämä rönsyt pois ja lopputulos oli sitten se, että tämä peli on ruma, koska oikeinkirjoitus on kamala. Ja kun mä mietin mielenterveyttäni ja miten mulle kävi ja mikä se lopputulos on, parhaat muistikuvat mulla on mun pelitestauksesta. Eli kyllä se niin on, että roolipelaamisen aito oikea ilo on se pelaaminen. Ja kun sitä niin kuin pelaa, se on kivaa. Ja mä toivonkin sen vuoksi, että jos ei tunnu peli hyvältä, niin lopettakaa se. Ja keskittykää itse niin kuin pelaamiseen. Tai sitten muulla tavalla hoidatte itse. Ihan vaan vinkiksi kaikille niille, jotka tuijottaa, makaa, meinaa hukkua mustaan kaivoon, niin ei se siitä yhtään se elämä sitten parani, jollei sitä sitten lähde parantamaan sitä oloansa. Näin vaan kävi. No, kuinka siinä sitten kävi? Pelini uusi nimi on Overlord 2021. Ja se on nykyaikaan sopiva universaali roolipeli. Eikä se on se, mitä se on nykyään olemassa. GURPS, VAVIS, KOT. Pelini on tullut.
Se on nyt valmis ja kaupassa, ja myynti tehdään DriveThruRPGn kautta. Sivumäärä nousi 14 sivusta 185 sivuun, eli tuli vähän tehtyä siihen vähän lisää materiaalia. Ja se on tosiaan nykyaikaan sopiva. Ja meillä oli semmoinen pelitesti seikkailu, että pelaajat lähti reppureissaajiksi Mongoliaan, semmoisen suomalaisen armeijavarusteita tarjoavaa firman niin kuin piikkiin tekemään mielenkiintoista ja kiintosaa seikkailulomailua Mongoliassa, ja se oli itse asiassa toimi yllättävän hyvin. Ja mitä siinä sitten saatiin mukaan? Myyntiodote oli sama luokka kuin viime vuonna, eli toivon saamani 10 kappaletta myytyä, ja jos saa myytyä enemmän kuin 13 kappaletta, niin se olisi sitten tosi hyvä, niin voisi sitten paukutella henkseleitä ja todeta, että hittolainen, tässähän tuo myynti paranee koko ajan. Se on tällä hetkellä myynnissä DriveThruRPG:ssä, että sieltä vaan sitten hakema. Ei sen kummallisempaa. Peli on ulkona ja katsotaan sitten. Roolipelin kirjoittaminen, nyt kun siitä on saanut sen niin sanotusti kuparisen puhki, ja on kaksi peliä on plakkarissa ja kolmas olisi niin kuin putkessa. Mun seuraava roolipelin nimi on Overlord 2022. Ja tarkoitus on julkaista se Ropecon 2022, mikäli Jumalan suoja se järjestetään. Ja peli etenee tuttuun tyyliin. Eli nyt katsotaan, opinko mä jotain tästä. No, ensimmäinen asiahan on tietysti se, että peli rakennetaan nykyisen pelin päälle. Eli mulla on jo peli ja siinä on se perusta. Toisin sanoen, nyt voidaan rakentaa lisää. Käytännössä katsoin, säännöt laajenee. Mulla on esitetty sitten toivomuksia. Kiinnostavaa kyllä, niin se pelaaja, joka tykkäsi pelata edellisestä pelistä, niin halusi, että pelissä olisi mahdollisuus pelata enemmän ja enemmän lapsia. No, tällä hetkellä se on mahdollista. Sitten toivottiin muun muassa tällaisia ajatuksia, että voisi olla perhe-elämä, perheitä, lasten hankintaa ja elämän sykliä noin muutenkin. Ne on mun mielestä ihan ok juttuja, ne kuuluu osana sitä hahmon luontia ja sitten sitä hahmon elämistä. Sitten mulla on edelleen työn alla sää ja maasto, se on etenemässä, ainakin ideoita on tullut. Ja muihin sääntöraakeleihin, mitä mä rakentelen, niin mukana on tulossa aistit, eli näkö, kuulo, tähystys ja sosiaalinen kanssakäynti. Mä oon nyt lueskellut mitä sosiaalinen kanssakäynti on, ja aisteista mulla alkaa olemaan jo vähän ideoita, miten se saataisiin kuntoon, niin että ne olisi järkevää tuo tähystäminen. Ja se olisi toisaalta ihan niin mahdotonta, kuin se on aina roolipeleissä. Mulla on tarkoitus pelitestata jatkuvasti, koska se oli hyvä juttu. Eli nyt ei pelitestata siksi, että peli on päättynyt, vaan nyt pelitestataan koko ajan, koska säännöt on samat ja uudet säännöt, jotka tulee, niin ne täydentää. Mä luotan nyt perustaani. Ja tässä on ollut semmoinen idea, että mukaan saataisiin kuvitus. Ja mulla on semmoinen suhteellisen hyvä käsitys, mitä mä saan ilmaista taidetta mukaan. Niin voisi ruveta tekemään sitten kuvitusta peliin. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että tulee uusi asia, mikä on opeteltava. Eli miten taitan pelin. Ja teen sen sillä tavalla fiksusti, että se tapahtuu, eli se tulee olemaan mulle ihan uusi osa-alue. Oho, luento alkaa olla lopussa, eli tässä vaiheessa voisi lähteä vähän summaamaan, mitä on tapahtunut. Mun on myönnettävä, että mä lähdin kirjoittamaan roolipeliä nyt niin kuin tosissani, eli otin mukaan sen raakileen ja kehitin sitä terapeuttisista syistä. Eli se oli tavallaan niin kuin vastine tolle tylsistymiselle ja sille, ettei saanut mitään aikaan asian edestä. Ja sanon, että on ollut raskas jotos tehdä tämä Overlord 2021, mutta mä näen, että tämä on sellainen harrastus, että tämä on hyvä vaihtoehto kotona murjottamiselle. Eli niin kuin koska tässä mä aion tehdä tätä tasan mun oman mielihalujeni mukaan,
ja myyn sen halvalla hinnalla, niin mä näen, että tämä on mahdollisuus mulla niin kuin paitsi harrastaa, niin panna sitä vähän ulospäin ja sitten lähteä tekemään koko ajan parempaa ja parempaa peliä. Roolipelaaminen ja pelien tekeminenhän niin kuin isossa skaalassa on aika iso työ. Eli ammattimainen kaverikin tekee roolipelin tunnissa ja korjaan vuodessa. Ja jos ajatellaan, että Kurps esimerkiksi, niin sehän vei Steve Jacksonista 5 vuotta. Ja siinä aikana hän joutui sen muutamankin kerran uudelleen kirjoittamaan. Niin kyllä tässä ollaan liikkeelle lähdetty ja ensi vuonna tulee seuraava projekti, sen mä voin luvata. Ja sitten mä ajattelin esittää uudestansa julkistukseen ja katsotaan mitä on saatu aikaa ja mitä lessons learnedia tulee siltä ajalta. Eli jos täällä oli mukana näitä omia pelejään suunnittelivia tai muut ollut tässä kuuntelijoiden joukossa, niin kiitoksia, että olette jaksaneet tänne asti. Mä toivon, että ei toisaalta pelota teitä, mutta mä haluan vaan tehdä selväksi, että tämä on korotonta kertomaa, ei tässä pelitekemisessä mitään glooriaa ole. Kavereita sulla ei ole tätä ennen ollut, ja pelin tekemisestä sä et tule niitä saamaankaan. Työmäärä on kova, ja se painostaa paljon, varsinkin jos sitä yrittää oikeasti saada ulos. Ja työ on kova, mutta voitto tuntuu makialta, kun se on nyt kaupassa. Se, mitä mieltä ihmiset ovat, en tiedä. Toivon, että he ottavat sen itselleen. Mutta jälleen kerran, jos tulee kovaa kritiikkiä, niin aloitan katsomalla peiliin. Sitten lähden tekemään korjauksia. Ei muuta kuin kiitoksia kaikille. Ja jos teitä kiinnostaa vähän tarkempi ajatus siitä pelisuunnitteluun ja siihen liittyvistä kysymyksistä ja millaisia hyvien sääntöjen pitäisi olla, niin mä oon tehnyt siitä toisen luennon, joka myös esitetään tässä Ropecon 2021 aikana. Kiitoksia kaikille ja oikein hyvää loppua.